Voimalinja- ja sähköasemapuolella on tärkeää mahdotuksia tehdessäsi, että C-liitin järjestelmä, jota käytät, on sertifioitu ja testattu. Tämä tarkoittaa, että työkalusi on kalibroitu ja siinä on kalibrointitodistus. Liitin on testattu mahdotusjohtimien kanssa, ja jotta tämä järjestelmä on yhteen testattu, sen täytyy olla myös sertifioitu. Oikeaa C-liitintä valittaessasi tärkeää on, että tiedät, minkä kokoinen maadoitusjohdin sinulla on käytössä. Onko se 16, 25 tai 54-neliöinen? Kun sinulla on tämä tiedossa, voit käyttää ristitaulukkoa, josta löydät oikean C-liittimen oikean kokoiselle haaroitukselle. Informaation tukena sinulla on 2 lähdettä. Videon materiaalista löytyy ristitaulukko ja muut ohjeet, mutta on mahdollista käyttää myös Elpress-applikaatiota, josta löydät puristusohjeet, tarkastusmitta, pöytäkirjat ja muut tiedot. Itse liitin on myös informatiivinen. Toisella puolelta liitintä lukee aina, millä pakalla se tulisi puristaa. Toisella puolella liitintä on täyttöasteet liittimelle, joko yksittäisen johtimen tai 2 johtimen yhteenlaskettu täyttöaste. Nämä ohjeet myös löytyvät applikaatiosta ja lisämateriaalista. C-liitin ohjeesta löydät ristitaulukon, josta voit löytää oikean liittimen, pakkaparit sekä liittimen merkinnät ja työkalut, joilla puristetaan liitin oikein. Elpress-applikaatio. Valitse ensimmäisenä työkalutyypin, joko 1300 järjestelmä tai 250 järjestelmä. Otamme 1300 järjestelmän. Ensimmäisenä kaapelikengät, kuusiopuristus kuparille. Näitä on käytössä sähköasemilla sekä voimajohtopuolella. Löydät, mitkä pakat tulee työkalussa olla kiinni. Tämän infon löydät myös itse kaapelikengästä, millä se tulisi puristaa. Puristusmäärä ja puristusjärjestys, mistä lähdetään puristamaan. Ja viimeisempänä puristusmitta. Sama informaatio löytyy, kun menemme C-liittimiin. Valikoit C25-50. Ensimmäisenä 1 johtimen täyttö, 2 johtimen yhteenlaskettu täyttö ja mitkä pakat tulisi olla kiinni, kun tätä liitintä puristetaan. Puristusten määrä ja viimeisenä tarkistusmitta. Tässä löydät yleisimmät maadoituskoot, mitä sähköasemilla käytetään. 95 neliötä haaroitettuna 25 neliön kanssa, 25 neliöä toisen 25 neliöisen kanssa ja kuparikaapelikenkä 25 neliöisen kanssa. Tästä näet, miltä näyttää onnistunut liitos. Puristus on onnistunut tasaisesti, leimat löytyvät jokaisesta liitoksesta ja liitos on aina jälkitarkistettavissa työntömitalla. Työntömitta ja mittataulukot löydät ohjeista. Käydään läpi yleisimmät C-liittimet ja niiden maadoitusjohtimet, mitä käytetään voimajohtopuolella. 16-25 haaroitus, 25-25 haaroitus, 25 neliön kupari, kaapelikenkä. Liittimet voi tarkistaa aina leimalla, jotta niistä löytyy oikea leima, sama mikä itse liittimestä. Ja kaikki liitokset ovat tarkistettavissa jälkikäteen työntömitalla. Ohjeet löytyvät lisämateriaalista sekä applikaatiosta. Huonoja liitoksia ei tule hyväksyä. Tässä muutama huono liitos, jonka haluamme tuoda esille. Tällä puolella on liitos, joka on ylitäytetty.
C-liitin irvistää. 2 95 neliöistä on yhdistetty liian pieneen liittimeen. Tämän pystyy myös tarkistamaan työntömitalla. Se ei ole tarkistusalueen sisäpuolella. Tässä sama liitin, mutta johtimina on 2 25 neliöistä kaapelia. Näin ulkopuolisen silmin tämähän näyttää ihan hyväksyttävältä, mutta näin ei ole. Johtimet liikkuu, tämä on ylipuristettu ja tässä on myös 4 puristusta. Ole tarkkana huoneen liitosten kanssa. Niitä ei saa mennä läpi.